Aina mattoon. Mattoon ensin. Mattoon ensin, Joona. Mattoon. Kierrä taakse nyt. Kierrä väkisin. Väkisin. Hyvä. Liikuta sitä vähän. Liikuta. Levi eteen taakse. Oi. Vedä takaspäin. Jalka sinne eteen ja ponnista takaspäin. Ja mahtava 2 käsi käy selätyksen merkiksi ja siellä voittaja oli Joona Talvitie Vaasan toveri. Matto 2. Seuraava ottelu numero 219.